Maanmittauslaitos.fi. Eli maanmittauslaitokselta voi ehtiä osakaskuntien tiedot. Ja se ihan parhaiten tapahtuu, kun kirjoittaa tänne sellaamme, että www.maanmittauslaitos.fi. Ja se aukaisee tämmöisen näytön, alkunäkymän. Ja täällä on siirry kartta paikalle. Painetaan siitä. Tulee seuraavaksi tämmöinen näkymä. Ja täällä on sitten siirry karttapaikkapalveluun. Klikataan siitä. Ja avautuu tämmöinen Suomen kartta. Tätä kun painaa hiiren vasemmalla pohjaa ja liikuttaa, niin keskellä näkyy tämmöinen risti, mikä toimii kohdistusmerkkinä. Täältä oikeasta yläreunasta pystyy lähentämään karttaa tai sitten loitontamaan. Itse tykkään käyttää hiirerullaa ja tällä rullalla on hirmu helppo lähentää tietylle vesialueelle tai kiinteistön kohdalle tämä kohdistusmerkki. Vasemmasta reunasta on tämmöisiä vähän niin kuin lehtipinkkoja päällekkäin tässä ja aukaisee siitä sen, niin tulee tänne, sitten saapi ilmankuva valittua, mutta nyt valitaan kiinteistötunnukset ja kiinteistörajat. Ne muuttuu valkoiselle, kun ne on päällä. Ja sitten se ei vielä tässä näkymässä, se ei näytä, mutta jos katsotaan tästä, nyt ollaan Kallavedellä, niin katsotaan tästä ja suurennetaan pikkusen, lähennetään tätä, niin ne tulee ne tilarajat täältä näkyviin. Jos minä nyt haluaisin laittaa verkon vaikka tähän näin, ja oman jataa vaikka tähän näin, niin minä painan hiiren vasenta yhden kerran. Tähän tulee se koko tilan tiedot. Ja sitten painan toisen kerran sitä hiiren vasenta, niin se antaa minulle tähän tämän tilan tiedot. Ja jos nyt mietitte, että se ei olekaan hyvä paikka siihen ei löydykään lupia mistään, niin sitten painetaan uudestaan vaikka tästä tilasta hiiren vasenta ja uudestaan, no nyt se antoi tämmöisen osakaskunnan tiedot. No minä tiedänkin, että tälle osakaskunnalle saapi niitä lupia, sille seisovalle pyydykselle. Niin tämä on hirmu helppo tarkistaa täältä, että kenellekä se vesialue kuuluu.